No niin, Salom. Oikeastaan tämä video koskee Yamahan kosketinsoittimia, mutta tässä on ensiksi yleistä. Eli jos ajatellaan tätä, että jos tulisi koronapakkorokotuksia, ihan fyysisiä pakkorokotuksia, niin me voidaan tietysti uskoa tämä Jumalan sana. Markus 16.18. Nostavat käsin käärmeitä, jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei heitä vahingoita. He panevat kätensä sairaan päälle ja nämä tulevat terveiksi. Eli mennään tuosta vielä tuonne. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Tuossa. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat minun nimessäni. He ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä ja jos he juovat jotakin kuulettavaa, se ei heitä vahingoita. He panevat kätensä sairaan päälle ja tulevat terveiksi. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille tämän, hänet otettiin taivaaseen ja istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetukset lähtivät ja saarnasivat kaikkialla. Herra vaikutti heidän kanssaan vahvistaen sanan sitä seuraavilla tunnusmerkeillä. Rukoillaan kuitenkin sopimuksessa, ettei tulisi pakkorokotuksia Suomeen ja Ruotsiin eikä Israeliin. Että valitettavasti esimerkiksi Suomen hallituksellakin on tämmöinen varasuunnitelma olemassa tai laki on olemassa, että jos siellä päätetään eduskunnassa tai hallituksessa, kuinka nyt onkin, niin missä se päätetään, niin he voivat käyttää pakkorokotuslakia, joka on jo tehty. Niin kuin se on tehty ilmeisesti jo perustuslakiin. Mutta me kiitetään Jeesuksen suojeluksesta ja heitämme kaikki murheet Jeesuksen päälle. Hän pitää meistä huolen. Heittäkää kaikki murheeni hänen hoitoonsa, sillä hän pitää teistä huolen. Tämä oli muuten Jumalan kansan raamattu, joka tässä on auki. Ootako vaimo ihan vähän, mä teen videopätkän tässä. 1 Pietarin kirje 5:7. Heittäkää kaikki murheeni hänen hoitoonsa, sillä hän pitää teistä huolen. Tässä koronatouhun sana jonkin verran myöskin yliampuvia videoita niin kuin nähty. Esimerkiksi sellaisia, että ihmisen DNA muuttuu ja että siitä tulee Bill Gatesin siis patentin omaisuutta tai sen patentin kautta, koronapatentin kautta tai jonkun rokotuspatentin kautta hänen omaisuutta, mutta tuskin niin nyt kuinka niin käy, mutta joka tapauksessa rokotus on vaarallinen, että tänä päivänä justiin on vahvistettu eiliset uutiset, kun eilen tämä MV-lehtitiedot, joka on ehkä hiukan kyseenalainen, jotkut sanoo näin, että se on venäläisten tämmöinen media, millä venäläiset niin kuin kylvää pelkoa Suomeen. Tämä on hyvä myöskin tietää MV-lehdestä, että se on tämmöinen niin kuin sarjassa sensaatiolehdet taikka jopa venäläisten. Onko se venäläisen perustava? No, kuitenkin nyt Facebookissa tänään, nyt on siis 22.12. kohtaan joulu, niin tänään on tietoja sitten, että muutkin ovat kaivaneet Amerikasta tämän tiedon, että 100 000 ihmistä, kun on rokotettu koronarokotuksella, niin 3000 on sairastunut niin vakavasti, että he ei ole pystynyt käymään työssä tai he ovat tarvinneet lääkärin tai sairaanhoitajan apua. Ja sitähän ei tiedä, mitä muuta vielä tapahtuu niin sillekin 100 000 tämän jälkeen. Se on vaan nyt sitten se, mitä on ihan lähiaikoina tapahtunut. Eli rokotukseen kyllä kuuluu sama kuin pedon merkkiinkin, että älä ota sitä. Saahan sen tietysti ottaa, mutta on hyvä tietää tämä varoitus, että voi tulla vakavia sairauksia ja elinikäisiä vammoja. Ja korvataanko ne sitten? Nyt on nämä rokotetehtaat, rokoteteollisuus on vapautettu niin kuin vastuusta, että ne saa tehdä nyt mitä vaan. Ja myrkkyjä ruiskutetaan ihmiseen, että on sen kauheita. Että sit on sanottu myöskin näin, että onko kyseessä nykyajan kaasukammio tämä. Lähellä on sitä, mutta luotamme Jumalan varjelukseen. Pidetään huolta toisistamme. Ja vaikka minä luotankin Jumalan varjelukseen ja luotan silläkin tavalla ja uskon, että minulla ja vaimollani ei tule tämä koronatauti. Jeesuksen veressä ja Jeesuksen nimessä, niin me otetaan sitä vastaan. Se ei tule meihin. Ja yleensäkin sitä tiedoksi, että on
saksalaiset lääkärit, olen nähnyt siis video, jonka on tehnyt saksalaiset lääkärit, ja siinä on, onko jo 1000 lääkäriä liittynyt siihen ympäri maailmaa heidän yhdistykseen tai tällaiseen joukkoon, jossa he vakuuttaa näin, että tämä on niin kuin olematon tauti, ettei tämä ole muuta kuin talvi-influenssa, ettei tämä niin kuin ole mitään tämän korona. Vaan kysymyksessä on tämä uuden maailmanjärjestyksen esille tulo tämän koronan varjolla. Maailmaa yritetään ajaa konkurssiin, että nämä maailmanrikkaat Bill Gates ja Amerikan Bilderbergit saisivat sitten niin ottaa vallan ja orjuuttaa tavallisen kansan. Vielä enemmän, siis he pyrkivät siihen pedonmerkkiin, mutta uskomme, että me ollaan taivaassa jo ennen kuin se varsinainen pedonmerkki tulee, jolloin ei voi ostaa eikä myydä. Ja sitähän ei pidä ottaa, koska se on sitten helvettiin meno, joka ottaa pedonmerkin. Mutta sitten kuitenkaan tämä rokotus ei ole tällä hetkellä pedonmerkki, mutta se rokotus on muulla tavalla vaarallinen, koska sitä ei ole tutkittu ja se pitää vaan väkisten saada. Ja se on melkein niin kuin vale messias, että se on mukaan nyt ratkaisu kaikkeen, kun koko kansa tai kaikki kansat rokotetaan tai rokotettaisiin. Mutta siinä on pyrkimys, että ihmisiä vähennetään. Bill Gates on tämän sanonut, tämä Microsoftin perustaja ja johtaja, niin se on sanonut tämän jo aikaisemmin. Ja hänellä on semmoisia projekteja, että häntä ei enää toivota tervetulleeksi joihinkin Afrikan maihin, koska hän on tehnyt semmoista, että oliko se vuosina 2000-2017, niin mahdollisesti se oli 490 000 lasta on siis halvaantunut Bill Gatesin poliorokotuksista. Ja sitten semmoisia rokotuksia on annettu naisille, jotka siis tekee heidät hedelmättömiksi, että eivät saisi lapsia, että ei maapallon väestö lisääntyisi. Eli heillä on vähän niin kuin vääränlainen uskonto täällä Bill Gatesillä, että ne vaan luottaa siihen, että kun ihmisiä vähennetään, ja sehän on väärin siis tappaa ihmisiä tai vahingoittaa ihmisiä. Että aika iljettävää on tämä, ja vielä jopa kaikki rokoteteollisuus on iljettävää, että kuulemma sikiöitä tapetaan raalla tavalla, siis semmoisia, jotka jos se synnyttäisiin tai otettaisiin ulos keisarileikkauksella, niin niistä voisi olla ihmisiä, mutta ne on abortoituja ja mitä leikellään siis elävinä kauhean raalla tavalla ja niistä otetaan sydän tai jotakin muita elimiä ihan elävänä ja tehdään sitten, niitä käytetään näissä rokotteiden tekemisissä. Että aika inhottavaa on tämä rapsoria.fi, niin sieltä löytyy tai sitten tämä Tokentubessa löytyy, jos sinne kirjoittaa www.tokentube.net. Jos sinne kirjoittaa rapsoria, niin löytyy heidän videota, vaikka joku on vähän ylitse ampuvaakin. Mutta niin kuin tämä ehkä, kun joku videot sanoo, että se on mikrosirullisella nanoteknologialla, niin ei se kuitenkaan sitä ole vielä, ei ole pedonmerkki vielä. Mutta kyllä se sitten, jos iholle pitää kohta laittaa joku leima tai joku suolamerkki, Bill Gatesin suola, joku laastari, jossa on piikkejä ja se tekee jotakin suolamerkkejä, jonkun koodin sinne, tai rokotetunnisteen tai henkilönumeron, niin kyllä se sitten on jo mennyt liikaa pedonmerkin puolella, että ei sellaistakaan voi ottaa. Mutta nyt ihan tämän hetken reaalinen asia, tämä rokote on siis vaarallinen. Sitä ei voi suositella mitenkään otettavaksi. Tässä koen, että kun Jumala on antanut semmoisen lahjan, Jumalan voimaa minun käsissäni ja minulla on henkilöttämisen lahja, niin Jumalan voima vaikuttaa tässä ja Jumala on samaa mieltä tässä. Että koko sitä Jumalan työtä, mitä mä oon tehnyt, mä oon saanut muun muassa voittaa ihmisiä ja sitten nämä nettisivut ja mitä on niin netissä, niin näitä ei olisi ollenkaan olemassa, jos se Jumala olisi antanut minulle armolahjoja, että kaikesta kuuluu kunnia ja kiitos Jumala. Mä en sen osannut muuten ja mä en muuten en olisi tiennyt, mitä pitää tehdä, jos se pyhä henki olisi voimakkaasti. Niin kiitos Jumala, että tässä vaikuttaa hänen voimansa, kun mä puhun tätä. Mutta näin. Ilmestyskirja 16 ja 15. Minä tulen kuin varas autuassa, joka valvoo ja pitää huolen vaatteista, ettei kulsi rääsyissä eikä hänen häpeitänsä nähtäisi. Mutta me ollaan vanhuskaita, kun me olemme pyytäneet syntimme anteeksi ja kun meillä on aikaa, niin huolehditaan pyhityksestä myöskin, vaikka myöskin Jeesus on meidän kertakaikkinen pyhitys, että mehän ei tule koskaan aivan täydelliseksi, että jotakin syntiä voi sattua uskovalle. Että se on jopa vääränlaista opetusta, jos opetetaan, kuten olen kuullut joskus täällä 7-7 kanavalla, että joku ylistäjä puhui, että on se mahtavaa, kun hän on tullut ihan täydelliseksi, nyt ei enää mitään syntiä ikinä satu. Mutta ei se ole niin. Kuitenkin kun meissä tämä vanha Aatu asuu niin kauan kuin lihassa ollaan, niin
ihmisille voi sattua vahinkoja, mutta täytyy sitä huolehtia itse, että ei tulisi syntiä. Jotkut synnit ovat erittäin pahoja, kuten esimerkiksi hauri, jos on erittäin paha synti, josta pitää niin kuin varoa sitä, että jos on avioliitossa oleva, niin täytyy huolehtia ja hoitaa sitä avioliittoa ja rakastaa puolisoa ja hoitaa, että se pysyy ja pitäisi, niin kuin Jumalan sana sanoo. No tässä tuli nyt tämmöistä korona-asiaa sekä yleistä hengellistä asiaa, joka minun piti puhua tuosta, tämä nyt jatkuu tästä eteenpäin, niin hiukan teknillisellä aiheella, koska sekin on yksi, mitä minä teen ja olen saanut senkin niin kuin Jumalalta, että jonkin verran tehdään tämmöistä studioasiaa tai soittimista ja laitteista. Suomeksi ei ehkä ole tästäkään uudesta soittimesta, tämä Yamaha PSR-SX900, joka on tässä. Tästä on sitten malli PSR-SX700 ja PSR-SX600 olemassa ja tämä on tämä Yamahan uuden lippulaivan Genos-soittimen niin kuin pikkuveli. Tässä on kaikissa näissä, mitkä mainitsin äsken, 600, PSR, SX 600, 700, 900, niin kaikissa on sitten ominaisuuksia, joitakin ominaisuuksia sitä Genos-soittimesta, mitä uutta on, vaikka nyt joystick täällä, jossa on modulaatiopyörä ja sitten tämä, mikähän se nimi olisikaan, jolla lasketaan nyt sitten taajuutta ylös ja alas, niin tai sitten pianossa ei paljon vaikuta tuo modulaatiopyörä ton verran, että vibraattua tulee vähän, mutta muissa soittimissa enemmän, muissa tilanteissa enemmän. No, tämä videoaihe oikeastaan on tämmöinen videokonverteri, joka on mulla tässä kädessä ja se on semmoinen juttu tässä PSR-SX900 soittimessa, voidaan saada videolähtö, mutta se voidaan saada vain tuolla lisälaitteella. Ja mä oon löytänyt semmoisen laitteen ja mä näytän sen tosta. Eli tästä laitteesta on kysymys. Ja mahdolla oli parikymmentä valmistajaa ja laitetta niin kuin listana. Mä kävin sen läpi, että mä olin ainut varteen otettava. Ja löytyy vielä niin kuin varteen ottavasta butiikistakin. Että muut oli sitten jotakin, missä oli kummallisissa maissa kaupan olevia tai niitä ei enää saanut ja ne oli kummallisia tai ne oli pelkkää VGA:ta tai jotain. Ja nyt on näin, että tämä Yamahan Genos eli Genos soitin, jos siihen halutaan videolähtö, joka näyttää laulun sanat tai joka näyttää soittimen näytön, niin siinä tarvitaan tällainen ja tämä käy myöskin tämän PSR SX 900 soittimeen. Ja tämä mitä mulla on Yamaha soittimia, niin tämä on niin kuin sillä tavalla Yamahasta riippumatonta toimintaa, että he eivät ole pyytäneet mua ja mä en ole saanut mistään mitään alennusta siitä hyvästä, että mä tekisin jonkun videon, vaan se on vaan se, että mä itse tykkään näistä soittimista, ne on laadukkaita, pitkäikäisiä ja niissä on kauniit äänet ja käytännöllisiä, paljon selkeämpiä ja järkevämpiä kuin vaikka Casio. Ihan suoraan sanottu Casiossa on jopa tyyppinimetkin aika sekavia. Ei voi päätellä, mikä on minkäkin soittimen seuraava malli niistä tyypeissä. No, joka soittimelle keksitty erilaiset kirjaimet ja numerot. Niin kuin sillä, että se ei ole loogista. Ja muutenkin se ei ole niin. Meillä on yksi Casio täällä, ostettiin yksi käytetty. Ja se kyllä on aika kummallinen. Että Yamaha on kuitenkin todella hyvä. Kork on myöskin, jos Aranger soittimista puhutaan, niin Kork on myöskin varteenottava soitin. Mutta siinä ei ole niin hienoja nämä ääniyhdistelmät, se vaatii paljon niin kuin syntetisaattorin säätötyötä, että siitä saadaan niin kuin yhtä hienoja ääniä kuin Yamahassa on valmiina. Mutta siinä voidaan säätää enemmän niitä ääniä, jos ajatellaan minkään on Korkin sama hintainen Aranger kuin mitä on Yamaha Aranger. Mutta nyt mun vaimo on jotakin asiaa mulla, niin tämä video loppuu nyt tähän, paitsi että mä näytän vain yhden kerran tuolta, mä justiin sain sen pelaamaan, niin tässä on eka kuva, joka tulee tuolta soittimesta ja tää on niin nyt sitten, mä tuun kuule vaimoni ihan kohta, minuutti vaan. Mä menen tänne jonnekin valikkoon ja katsotaan löydänkö mä täältä sen. Missä on tuo? Missä määritellään toi display audio. Se voi olla tämä
lyrics tai teksti, eli laulun sanat. Nyt se on semmoisessa osastossa kuin laulun sanat. Eli sillä voidaan näyttää laulun sanoja, jos ne on tehty tänne soittimen sisään tiedostona määritellä tavalla tietenkin, mitä se vaatii. Mä en ole sitä vielä kokeillut. Myöskin Taidos kolmosessa on se tapa ollut jo, tai jonkinlainen tapa siihen. Ja tässä on semmoinen etu, että voidaan vaikka sitten jalkapedaalilla pystyä vaihtamaan seuraavaa siivua, kun painetaan jaloa. Esimerkiksi mä oon tehnyt laulusanojen näyttöä tällä X-splitillä joihinkin lauluihin, mutta siinä ei kyllä, kun itse soittaa, niin ei tietokoneella enää yhtäaikaisesti voi hiljalla vaihtaa sivua tai tuollaista, niin ei sitä tule mitään, mutta se voisi onnistua tämän kautta. Eli mä vaihdan tähän nyt näkymään kanteen tuon tuossa display outti, niin se on toi mirroring. Joo. No nyt tämän jälkeen näkyy ekan kerran tämän soittimen näkyy, tässä on niin kuin päävalikko, siinä on kaksi osaa, niin kuin soittimen perussäätöä, tämmöistä globaalia säätöä. Tai sitten tuossa ollaan nyt jossakin vasemman käden äänissä ja tuossa ollaan ihan perusnäytössä. Tällaiselta näyttää Yamahan PSR SX700 ja SX900 näyttö. Ja sitten hiukan samantapaiselta myöskin näyttää PSR SX600 soittimen näyttö, mutta siinä ei ole kosketusnäyttöä, mutta näissä on kosketusnäyttö. Jos mä haluan mennä vaikka tämän rytmin tuonne asetuksiin, niin se on tuossa. Tai vaikka vaihtaa sitä sitten johonkin, mitä tässä on. Eli tuossa on tavallaan niin kuin meneillään oleva rytminvaihto. Tässä on semmoisia, että pop-rock-osastoon on tungettu kaikki ballarit, ja ballarithan on niin kuin sopii palvontaan, noin hitaita rytmejä ja tyylejä. Tyylihän tarkoittaa, että sen tulee muutkin asetuksen mukana, kuten esivaatut soittimet, jotka yleensä sopii hyvin yhteen ja sillä tavalla. No tässä nyt tämä vaan näkyy ekan kerran, mutta nyt mulla ei ole tänä iltana enempää aikaa, mutta niin tämä tiedoksi, että tällaista on saatavilla, joka tarvitsee tällaisia. Tämä on niin kuin ainut järkevä malli, mikä käy näyttölaitteeksi, koska tässä kummassakaan Kenoksessa ei ole videolähtöä, eikä tässä PSR SX900, niin siinä ei ole videolähtöä, muuta kuin näitä USB-hi liitetään tämä määrätty laite. Ja nyt on huomattava, että vaikka tämä on PC-hin tarkoitettu videonäyttö, niin kuin lisänäyttölaite, josta saadaan sitten tuosta USB-laitaan PC-hin ja toista päästä sitten DVI tai HDMI tai sitten VGA, siinä on semmoiset välisovituspaat, joka tulee tähän. Niin. Eli tuohon, jos näkyy hiiri, niin tuohon tulee sovituspaat ja täällä on USB. Niin. Tämä lähti laakista pelaamaan muuten tässä. Mutta niin, tämän ohjelmaa ei saa päivittää. Yamahalla varoitetaan siitä manuaalissa, että jos tämä ohjelma päivittää, niin se ei ehkä toimikaan siis enää. Siis jos ottaa upgradein tai päivityksen tälle firmwarelle, ei tämän laitteen omalle ohjelmalle. Eli minä, joka on tämän on hankkinut sitä varten, että Yamahalla voi näyttää laulun sanoja tai näitä Yamahan omia näyttöjä. Niin kuin tässä näkyy nyt, tuossahan tuo Yamahan oma näyttö. Niin jos siis tekee jotakin käyttöohjeita, jos mä tekisin vaikka jotakin tämmöisiä suomenkielisiä ohjeita tai jotakin. Tuossa näkyy, temponopeus on tuossa tälle. Tämä on se, minkä oletuksena tässä soittimessa. Se muuten voi toimia. Se voi kuuluakin tuolta vähän. Pannaan nappeja päälle. Ehkä oikein ollut sopiva nyt tähän lauluun. Se oli vain joku, mikä tässä on soittimessa ekana, kun laitetaan virran päälle. Mutta siellä on kuitenkin käypiä rytmejä. Ja sitten siinä voidaan käyttää kaikkia Yamahan tyylejä ja rytmejä, mitä on aikaisemmissa soittimissa tai mitä jotkut on tehneet tai mitä jotkut ovat laittaneet jakoon näistä Yamahan Expand-paketeista, mitä voi ostaa sieltä tai sillä tavalla. Näin. No tämä on nyt vaan tämmöinen eka video tästä. Tämä toimii, kiitos Jeesukselle. Ja tässä vielä, jos haluaa tämän tietokoneelle niin kuin minä, niin tässä on vielä toinen juttu, mikä tarvitaan. Tarvitaan tämmöinen USB-capture, eli USB-kaappauskortti.
kortti tai niin USB-kaappaus, tämmöinen sovitusboksi, joka ottaa HDMI sisään ja sitten tuota, muuttaa sen taas sitten tietokoneelle sopivaksi videovirraksi. Mutta niin, tämä kuitenkin toimii, tuolla voi tehdä jotakin ja vaikka sitten näyttää tätä laulun sanoja. Sitä varten se on. No, tämä video tässä, ole siunattu Jeesuksen nimessä, nähdään täällä videokanavalla niin kuin Jumala suoja. Tervetuloa meidän online-rukoukseen, jos olet semmoinen uskova, että sä haluat rukoilla, haluat olla meidän kanssa rukoussopimuksessa ja olet sillä tavalla sopiva tähän meidän ryhmään, että sä olet niin kuin vastusta meidän rukouksiamme, vaan tässä on tämmöinen rakastava yhteys meidän uskovien kesken, meillä on noin 10. Tässä ryhmässä Jumala on tämän ryhmän käynnistänyt noin 5 vuotta sitten. Ja tässä on semmoista hedelmää, että profetioita on tullut Jumalan antaminen, jotka on siunauksiksi olleet monille. Ja sitten ja pari profetia on pitkiä, joko ulos jaettu. Se oli tämä lopun aikaa koskeva profetia ja seurakunnan tilaa koskeva profetia. Ne on olleet jaossa Facebookin kautta jaettu ja ne on YouTubessa. Ja eka niistä oli vain MP3. Ja sitten henkilökohtaisia profeetioita on tullut monia kymmeniä, mutta niitä ei voida jakaa muuta kuin sille henkilölle tai korkeintaan niille, jotka olivat sillä kertaa mukana. Ja sitten on Jumala on parantunut, olemme rukoilleet ja Jumala on parantunut. Jumala saa ehdottomasti kiitoksen ja kunnian tästä kaikesta. Että Jumala on tämän käynnistänyt ja me olemme vain ansiottomia palvelijoita, jotka ovat tehneet sen, mitä meidän pitää tehdä. Että kiitos Jeesus. Tämäkin on tuolla sanassa. Palvelijoita. Niin tietokoneohjelmaa voi käyttää hakemaan jotakin Raamatun sanaa. Mä en kuitenkaan, tuosta puuttuu sinun yksi L-kirjaan puuttuu vielä, katsotaan löytyykö. Niin myös teidän, kun olette tehneet kaiken, mitä teidän on käsketty tehdä, sanokaa, me olemme ansiottomia palvelijoita. Olemme tehneet vain sen, minkä olemme olleet velvolliset tekemään. Näin tämä koskee myöskin minua ja kaikkia ihmisiä, jotka ovat online-rukouksessa. Me haluamme kaikki antaa Jumalalle kunnia ja kiitoksen. Kiitos, kun saamme tässä tänään olla. Ja kiitos siitä, että meillä on pelastus Jeesuksen veren kautta ja meillä on myöskin paraneminen Jeesuksen haavojen kautta. Joitakin on parantunut, jonka puolesta olemme rukoilleet ja nyt tuli justiin todistus tänään, että vaikea Crohnin tauti on parantunut ilmeisesti melkein kokonaan. Ja hän ainakin uskoo, on saanut uskoa jo tämä henkilö, että paranee lopunkin, että sitä kuullaan myöhemmin vielä lisää, että Crohnin tauti on erittäin vaikea suolistotulehdus ja tämä henkilö on sanonut, että hän on aivan ollut lähellä, että pitäisi se avanne tehdä, että vatsa ei niin kuin toimi eikä pelaa ollenkaan. Että niin. Kiitos Jumalalle, kiitos Jeesukselle, että hän on parantanut, kun on rukoiltu. Jeesus on sen tehnyt. Jeesushan on siis parantaja. Jeesus ei ole muuten sellainen, että Jeesus antaa jotakin taakkoja. Niin kuin ekana, siis mä kumoan tällaisen vääränlaisen opetuksen, jonka mä oon kuullut joskus joissakin kokouksissa. On sanottu näin, että juu, että sille, kun se on niin voideltu, niin sit sille on antu taakkoja niin paljon, ettei se ylpeilisi. Mutta ei se kuitenkaan niinkään ole, että Paavalin pistin lihassa tai Paavalin heikkous, niin se ei ollut sairaus kuitenkaan. Pistin lihassa ei ollut sairaus, vaan ne olivat ne pahat puheet. Jonkin verran ehkä vainot ja sitten varsinkin ne pahat puheet, mitä ihmiset puhuu jatkuvasti hänen perässä. Peltiseppä oli tehnyt hänelle pahaa ja mitä kaikkea siellä olikaan. Niin siellä Raamatussa Paavalin kirjoituksissa. No niin, nyt pitää tältä iltaa lopettaa tähän, mutta tässä oli video, jossa oli hengellisiä aiheita sekä myöskin yksi tämmöinen käytännöllinen aihe. Ja tietysti erittäin tärkeä asia on se, että jos sinä, joka tätä katsot, et vielä ole uskossa Jeesukseen, nyt sinulla on mahdollisuus. Ihminen on semmoinen, että kun ihminen kuolee, niin kuoleman jälkeen hän joutuu joko taivaaseen, tai pääsee Jumalan ihanaan taivaaseen, jossa on yhteys Jumalan kanssa, tai hän joutuu helvettiin. Minä en tuomitse ketään. Mutta Raamattu sanoo, että on olemassa helvetti, joka alun perin valmistettiin paholaiselle ja hänen enkeleilleen. Ja se on tulinen järvi, jossa tuli polttaa ja se kestää ikuisuuden. Tai sitten se vaihtoehto, kun ihminen pyytää syntinsä anteeksi näin. Jeesus, anna minun kaikki syntini anteeksi. Ota minun opetuslapsikseni. Minä taidon päästä taivaaseen.
Ihminen rukoilee omin sanoin rukouksen, että jossa pidetään syntejä anteeksi Jeesukselta ja tekee myöskin parannuksen. Sitten kun ymmärtää, mitä hän syntiä tässä on tullut tehty, rupeaa lukemaan Raamattua ja näin. Niin. Eikä ne voi ajatella vaikka 10 käskyä, mitä niissä sanotaan. Niin. Esimerkiksi älä varasta ja älä tee huoria, tällaisia on ne käskyt, tai älä tapa ja niin edelleen. Kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan menestyisit maan päällä. Kuinka tärkeä käsky nykyaikana tämäkin? Kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan menestyisit maan päällä. No, sillä Mooseksen kirjoista löytyy, niin hän on voimassa. Mutta sitten joku pesut tai kiroukset eivät ole voimassa, mitkä oli siellä Mooseksen laissa. Tai psalmeissakin, jos kirjoitetaan kovasti jotakin, niin eihän me niin tehdä, vaan meidän kuuluu siunata, koska me ollaan Uuden testamentin uskovia, eikä Vanhan testamentin ajan. Uuden liiton, eikä emmekä ole Vanhan liiton uskovia. No niin, eli sillä niin on Jumala rakastanut maailmaa, että hän tuo ainakaan sen poikansa Jeesukseen, ettei yksikään, joka hänen uskoon joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jotkut raamatut sanovat jopa suoraan, että ettei joutuisi helvettiin, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Katsotaanko, miten tämä Jumalan kanssa raamattu, joka mulla on auki, niin miten tämä sanoo? Tämä sanoo näin, sillä niin on Jumala rakastanut maailmaa, että hän toi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoon joutuisi kadotukseen. Eli siis helvettiin, vaan hänellä olisi ikuinen elämä. Meidän tulee todella puhua myöskin helvetistä ja taivaasta. Ja sitten kun ihminen on tullut uskoon, eikä hän suullansa sitä kiellä ja hän haluaa seurata tätä tietä, haluaa seurata Jeesusta, niin kukaan ei voi ryöstää häntä Jeesuksen kädestä. Vaan se on vaan sinä itse, joka niin kuin huonosti toimiessasi niin kuin teoreettisesti, tai joku ihminen voi luopua uskosta, mutta se on paha juttu, että sitä ei pidä tehdä. Että ihmisen täytyy pitää se usko Jumalaan. Jumala ei hylkää koskaan. Näin. Ole siunattu Jeesuksen nimessä. Ota yhteyttä toisiin uskoviin, jos sä tuut uskoon tässä nyt tätä videota katsoessa, tai jos sä muuten haluat yhteyttä uskovien kanssa, niin meillä on tämä online-rukouspiiri, joka kokoontuu lauantaisin kello 19 Suomen aikaa, joka on kello 18 Ruotsin aikaa. Kokouskieli on suomi, vaikka meitä onkin täällä, siis ruotsisuomalaisia on myöskin mukana ja suomalaisia. Ja tervetuloa uskovia muistakin maista, vaikka Norjasta tai muista maista. Siis suomalaisia tai suomea puhuvia. Että näin. Tämä linkki löytyy sitten Jeesus on Herra -julistavasta ryhmästä ja se löytyy täältä nettisivuilta Jeesus on Herra eli Bible Center. Jos mennään tänne Bible Centerin sivuilla, niin mä näytän vielä mistä se löytyy. Mä tästä avaan pikalinkistä. Tai koko sen mä voisin näyttää, jos mennään tuonne kuin Bible Center. Tuossa se oli jo, biblecenter.se, mennään tuohon noin. Tässä on nykyään semmoinen valikko, josta päästään sitten suomeksi ja ruotsiksi eteenpäin ja vähän englanniksi. Eli suomeksi, niin se on tässä heti tämä onlinen rukous. Nyt tuo yksi ruutu on mulla tuossa vähän tiellä. Tuon voisi ottaa poiskin, kunhan mä saisin sen pois. Mun tässä pukata se vaikka tuonne alle päin tuosta. Lähti vähän väärä ruutu pois. Ei auta kun ottaa se uudestaansa, niin kohta se tulee tästä. Noin. Niin. Tässä on tämä ruutu. Eli ollaan sivulla biblecenter.se, se meni tuommoiseen starttiin. Niin tässä on tämä onnin rukous suoraan, tai sitten pääsee Jeesus on Herran sivuille. Tai sitten PDF-raamattuja voi lukea suoraan tästä. Ja sitten pääsee Facebookiin ja löytyy nämä YouTube-kanavat pitää olla. Myöhemmin varmaan tulee olemaan tämä Tokentube-kanava, kunhan mä saan sinne nämä oikeudet. Eli Tokentube on kanava, jossa ei sensuroida videoita. Niin kuin YouTube on semmoinen, että kun joku lääkäri on tehnyt sinne sitten koronavaroituksen, hän on tutkija ja lääkäri, yksi ruotsalainen lääkäri on tehnyt semmoisen, niin päivän päästä se oli poissa sitten, kun se oli jaettu. Että niin. YouTube kuuluu siihen valtamediaan siinä mielessä, että sieltä sensuroidaan sitten, jos on, tiedotetaan asioista, joista valtamedia on hiljaa. Eli tarkoittaa sitä, että globaaliset omistavat nämä niin kuin TV-uutiset ja lehtitoimistot ja lehdet, että siksi ne eivät puhu, niitä kielletään puhumasta näistä huonoista puolista, mitä on rokotteissa tai pedonmerkistä ja muusta.
mutta sitten meidän muuten täytyy puhua niistä. Minullakin on ihan selvästi semmoinen tehtävä, että nyt voi ihan tässä vahvistaa sen. Minun toimintani kaikki riippuu Jumalasta, pyhästä hengestä, ja Jumala voimakkaasti tässä antoi sen mulle tiedoksi nyt, niin kuin äskenkin, aikaisemminkin tämän videon aikana. Että minun tehtäväni on puhua ja varoittaa just näistä rokotuksista. Älä ota sitä, koska sinä voi vahingoittaa, voi vammautua sitä rokotuksista. Ja koronatautia tarvitsee pelätä, koska sitä ei oikeasti ole olemassa ollenkaan. Se on vain talvi-influenssa. Nyt fuskataan sillä tavalla, Suomessa fuskaavat nämä valtioihmiset tai sairaanhoitoihmiset, että ei ilmoiteta ollenkaan tavalliseen talvi-influenssaan kuolleiden lukumäärää, vaan puhutaan vain koronasta. Eli jos koronaan on kuollut sitten 500 henkiä tai jotakin, niin sitten ne on kuitenkin käytännössä suurin osa varmaan tähän talvi-influenssaan kuolleet, että siihenkin kuolee muutama sata. Eli se on aika paljon valhetta, mitä tavallisissa uutissa puhutaan, niin älkää uskoko. Että kysymys on siitä, että nyt on alkanut nämä lopun ajat. Nyt on alkanut se niin kuin Pedonbergin ajaminen siihen tilanteeseen, mutta tämä ei ole vielä Pedonbergki, tämä rokotus on tämä esiharjoitus jo Pedonbergille. Mutta Jeesus myöskin tulee pian, että kohta me sitten ollaan taivaassa, että nyt on tärkeää laittaa lamput kuntoon, eli jos sä teet jotakin syntiä, niin lopeta se, tee parannus siitä ja ota yhteyttä toisiin uskoviin, koska kun meillä on yhteys keskenämme, niin me ollaan vapaita synnystä. Katsotaan oikein Raamatussa tämä paikka. Löydänkö mä sen tuosta hakeminen? Antaa vaikka tuommoinen sana, että mutta jos me olemme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristukseen hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eli tämän näin. 1 Johanneksen kirje 1 luku ja 7 jae. Mutta jos me olemme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen Kristuksen hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikista synnistä. Eli näin. Meillä on yhteys tässä online-rukouksessa, jonka Jumala on laittanut tämän käyntiin. Kiitos Jeesus tästä. Tietysti aikaisemmin on tietysti ollut muunkinlaista uskovia yhteyttä, mutta tällä hetkellä ole ja sitten muut on muutenkin laitettu tänne nettiin, että mä kiitän vaan Jumalaa tästä toimeksiannosta ja mä en ole yksin siinä, vaan meitä on 10, jotka tulevat ja on ollut 15kin henkeä mukana. Tärkeintä on se, että Jumala toimii ja kuitenkaan tämä on se mitään, jos mä olisin vaan yksin siellä. Että niin, vaikka Jumala on jakanut tehtäviä meille, niin me ollaan kaikki tarpeellisia ja me rakastamme toisiamme ja siunaamme toisiamme. Eli tervetuloa tämmöiseen siunaavaan ja rakkaudelliseen yhteyteen. Täällä on tapahtunut jo sellaistakin, että niin yksi mies ja yksi nainen ovat löytäneet toisensa, että häitä odotellaan, että ihmeellisiä on tapahtunut. Omasta puolestakin voin sanoa sen, että minulla itsellä on valtavan siunattu avioliitto nyt tämä 15 vuotta täällä Ruotsissa, koska Marja-Liisa on Jumalan antama vaimo, niin me sovitaan niin erittäin hyvin yhteen. Mutta nyt mun juuri pitää mennä tämän minun vaimoni luokse, että koska mä oon töissä tänään ja muuta, niin ja mä oon istunut täällä koneella, niin täytyy mennä sitten vaimonkin kanssa seurustelemaan. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.